No niin, hyvää päivää. Uusi päivä ja vanhat kujet. Joo, katoinpa tossa täällä kun sitä aikaa on, niin Tube-videon. Semmonen kuin Arto Luukkanen kanava. Se haastatteli semmoista dosenttia kuin Antti Heikkilä. Ja se Antti Heikkilä puhui lääkebisneksestä. Ja sitten se puhui myös ruokabisneksestä siinä samalla. Jotenkin kummasti ne aina tulee jotenkin samassa yhteydessä, aina noin kaksi. Jännä sattuma. Okei, elikkä kaikkihan tietää, että einekset on pahaa. Ei olisi hyvä syödä eineksiä. Tulee kaiken maailman, kun ei kai se hyväksi ole elimistölle. Mutta viljatkin on paha asia. Vilja, vehnä. Vehnä on pahaksi sinun elimistösi. Mitä ihmettä? Mitäs pahaa nyt vilja? Sehän on luonnollut. Ei se ole mikään, eihän vilja, kun tuommoiset einekset, ne on niinku prosessoitu, sieltä tehty, ties mitä tungettu sinne sekaan tehtaalla. Mutta vilja, joku vehnä, niin eihän se on vehnä, niin kuin eihän se ole mitenkään, sehän on tuolla pellolla kasvaa. Mies sille on muka tehty. Ja ennen vanhaa, kun se sanoi, että tai kun nykyään kun syö leipää, niin se on pahaksi. Sitten se, että vaarikin söi leipää, niin. Mutta miksei se vaarille ollut? Eli 70-luvulla, joskus 70-luvulla, kun vaari söi leipää, niin ei se ollut paha asia. Mitä ihmettä? Mitä siinä on tapahtunut siinä välillä? Elikkä se on vissiin Monsantolla, on nappinsa pelissä vissiin. Mä en muista mainitsiko se just Monsanto, mutta eiköhän se ole. Niin elikkä kun rikkaruohoja torjutaan tietysti torjunta-aineilla, sekään ei välttämättä ole mikään, niin kuin totta kai, okei, ei laiteta torjunta-aineita, niin sitten tulee ne rikkaruohat mukaan, kai niitä, pakkohan niitä on torjua. Mutta se vissi, mä en muista, se ei kyllä sanonut niin selkeästi, että se sanoi vaan yhden jutun. Mutta se ei sanonut, että mikä on sitten toinen vaihtoehto. Mutta elikkä siinä käytetään semmoista jotain Roundup-nimistä. Ja sitten se viljan kanssa yhdessä, niin se tekee siitä viljasta semmoisen niinku pahikseen. Sun elimistölle pahaksi. Elikkä aika mielenkiintoista, että vilja, että en minä ainakaan pysty, että jätä vilja pois, ongelma ratkesi. No ei se taida ihan niin helposti ratketa. Mä veikkaan, että se ongelma ratkee ainoastaan aseilla. En mä ainakaan pysty, okei, jätä ne sämpylät, maailman parhaat sämpylät pois. Ei, se on kyllä, vilja on niin tärkein, eihän sitä voi jättää pois. Ei juman kautta. Kyllä aika rankkoja. Kattokaa se koko video, siinä on aika rankkoja juttuja liittyen kouluruokailuun. Eli se alkaa jo sieltä heti nykyään jo koulusta lähtien. Sairastutetaan lapset jo sieltä lähtien.